I got our six. Minä sain meidän kutosen. Menkää. Mä heitit naalin, etpä heidät, lalla. Bussi, onks täällä Intelia tai mitä? Pääseks sinne? Intelin prossua. What's your patch farm event? Move up. Mistä tää valo tulee? Tuleeks se tosta liekistä tulee? Liekitkään ei ole sähköisiä, jos ette vielä tienneet. Parkour, ei sitten. Presto, seal of the President of United States. Presidentin turvahuone. Oh, se on siinä. Sellainen tehtävä. EMP. Rusina poika Snowballing Half-Life 2 Lost Coast. Tämähän on hieno cutscene tai mission briefingi. Voimme katsoa, kun palkki latautuu. Whiskey Hotel, jatketaan Ramirezilla. Päästäisikö me kohtaan Ramirezin tehtävistä vittuun? Ja täällä? Täällä ei ole mitään. Täällä ei ole mitään. Oh, ei löytämme vieläkään meidän punapisteet. Tää halo, tähtäimet. Voi herra lettäs. Seal of the stage. The shit is here. Meinko täällä ei missään Intelin rossua, mutta... Mitä helvettiä? Cherubini. Täällä. The shit! Onks mä ottanut täältä jos täällä on? Ja se... Tää on muistakseni vika tehtävä näillä Rangersilla, joten ei olla pitkällä. Kato, snipu! Muistakseni tän jälkeen tulee sitten Rootsilla tehtävä, missä pyöritään yhdessä toisessa MV2 multiplayer-mappissa. Tai siihen, tai se mappi sijoittuu siihen tehtävään. Nimittäin mappi on Estate. Estate kirjoitetaan sosiaali hieno kartalla. Jos olette pelannut MP2, mutta multiplayerin tiedätte. Mapin sijoittuu siis. Muistakseni tämän jälkeen tulee se tehtävä, missä pyöritään siellä. Ja yksi Spec Ops tehtäväkin on siellä. Tai ehkä muutama. Ainakin yksi. Liste takedown muistakseni se. Jos mietitte mitä Estate tarkoittaa, se tarkoittaa kartalla. Ei yhtään avoinnolla toi. Näin. Maha plätsi! Näin. Wow! Not even close. Shit! The Nasus is divided half patriots and half traitors. Colonel Marshall. Snipu! Kattokaa tätä.
Akkura syö. Pitää apat keskellä, niin se on siinä. Kattokaa nyt. Apat keskellä, kun pitää, niin se näkyy tuolla, kun luodit sun. Okei. Näin, osuhan se. Trale siis nää päin. Rattefautilaisiin takaisin, mutta Trale siis Camero Multiplayerista. Oho, nyt tulee luotia niin kovaa, että saatana. Ottaa luotia vähän tuohon kalloon, pitää ottaa hetki, niin kaikki on onko legittiä, eikö niin? Se oli oma, sori. Ärsyttää, koska tube myös välillä vittuaa tästä M2:sta sen verran, koska tässä soi musiikkia, niin se on copyrightet ja ääs. Mene piiloon, Ramirez, vittu. Ei voi nyt. Päähän ottaa 10 luotia ja nyt kaikki on saa kuolleesta yksi jalka, niin se on baby vittu. Tääkin on persästä ja terävät. Ja persästä muutenkin tämä kohta. Muuten tulee ihan hauskaa. Siinä sukko. Ramirez, tee shit ja tätä. Tuo valkoinen talo. Muistaakseni meidän pitää taas hillua täällä ne. Ensin meidän pitää mennä sinne viskihotelliin. Miten noi valot toimii, mut noi. Miten nää valot toimii? Ei toimi enää, hei. Miten noi valotkin toimii? Nyt on kyllä jotain pian. Toi taas kuttia niin kovaa, että... Ryön pitää. I'm a mato. Holy goo. Done. Fouli. Teleporttaa. Fouli ja Dan. Dankin osaa teleporttaa. Missä mä siikan tuolla? Chillastas. Tulee enää ketään. Nää. Tippu. Pääsiks me nyt tonne? En näköjä. Dionne. Siellä. Wow, done. Okei, okay, se tuli tosta. Mitä vittu, done? Mitä Ramirez tekee, menee samaan kuin tänne nurmaan? Täällä on viholliset, jotka yrittää tappaa sun, mitä Ramirez tekee. Olisiko täällä tietokone, että mikä sulta? Oh crap, no.
alkaa nyt saamaan. Vittu. Au. Vittu. Mistä toi tuli? Onks se tässä niin? Peruskämppi onpa tässä näin kodissa. Vähän tutkii, tuolta tulee joku ampue. Tuolta tosta tulee ylös. Tossa on kuin Claymore tai tossa. Sitten vaan tässä täällä Tactical Desertionin kanssa. Niin näin. Sitten tulee nuke. Mitä helvetti? Done. Nootti. Onks tää nyt se Whiskey Hotel? White House? Jotain lukee tuolla. Voitais mennä Whiskey Hotelin päälle sieltä? White House, Washington. Ja nyt luen tästä paperista, jossa ei ole mitään. Okei. Auto, läppäri. Tää ei oo se mitä nää keräillä. Muistaakseni Militia ei senää nähdä tässä koko pelin aikana. Noniin, parannus näin. Radiosta kuuluu jotain, mutta mä en saa mitään selvää. Mitä vittu, onks se nukettomasta tässä kaupungin? Flatten the city. Ne vissii pommittaa tänne ihan täyteen. Meillä on 2 minuuttia aikaa. Okei, okay, joo, seems like it. Puolitoista minuuttia, okei. Okay. Ei niinku kuumota yhtä. Puolitoista minuuttia aikaa, kun nää pommittaa tän kaupungin. Mitä me tehdään? Ollaan täällä vielä, joo. Kerätään lähtökielpoksi. Se on eeppinen musa. Jan, mikä Hans Zimmer säveltäny. Ja nyt mä kuolin. Mat vaan. Itekin revenge, man has put his enemy better than the fuck. Kato, hei. Oho, se oli taktiinen, kattokaa. Boom. Nyt toi tuke valittaa. Sä mainitsit ton musiikin. Copyright. Shit. Jumalauta. Ei osu. Tulee vielä mun Black Ops, kun pelasin sitä joskus. Eikö se pari minuuttia, puolitoista minuuttia on jo mennyt? 30 sekuntia, oh shit. Mun tää seurata private nukkoit. Okei, mä ollaan täällä, joo. Näin. Tää oli siis viimeinen tehtävä Rangerselle. Siellä on muitakin. Näin. Ja koko Modern Warfare-sarjan aikana emme kuule näistä jätkistä enää mitään. True story. It's been a tough week, gentlemen. We've lost more than we ever dreamed. But we will recover. Ja nyt siirrymme Task Forcen puikkoihin loppupelin ajaksi. Tämä voisi tarkoittaa sitä, että minä avaan yhden tölkin tästä näin. Näin. Jos mietitte, mitä minulla saattaa tölkissä, niin tämä on Leguana Longero. Arvosanaksi voisin antaa 4,5. These are the last safe havens left on Earth for Makarov and his men. Sounds like we gotta be in two places at once.
Impossible. Not for the 141. 50-50 chance to take out Makarov, eh? Captain Price, request permission to take the safe house with Roach. Granted. Soap and I will take the boneyard in after. Elikkä me lähdetään siis Soapin kanssa vetämään esteettiä, kuten näkyy, ja Soap ja Price. Niin Soap ja Price menee Afganistaniin. Niinku, täällä on kaksi paikkaa, missä nää niinku olettaa Makarovin olevan. Näettiin sitä, ja Soap ja Price lähti sinne Afganistanin paikkaan. Ja nää lähti sinne tän Makarovin turvatalo, tänne estettiin tää torakka ja haamu. Ja sellaista. Ja tää on siis se mappi, kuten saman tien huomaatte ympäristöstä. Tää on yksi MP2:n multiplayer mapeista. Ketä täällä on? Hauta, Arkku, Chino. Oh shit. Au. No siellä syrjätyräkkä! Ghost! Help me! Oh shit, naatti. Tää tehtävä on itse asiassa erittäin tärkeä juonen kannalta. Että suosittelen katsomaan tarkasti. Ozone. Ei sehän oot, se on se bändi, mikä sanoi sitten. Olette tehnyt sen Numa-Numa-biisin. No shit. Se on niinku ihan sama, missä sä juokset, vaikka tuolla kalliolla, niin... Hush, minä näyttää sun. No hei. Minun akkurassani on 100. Ozone. Numa nei. Toto, mä en jaksa kutsua tätä Ozone, sä kutsu sitä Numa-Numaks. Se on kyllä pidempi sana, mutta Ozone kuulostaa eri kehältä. Voi sanoa Numaks. Numa nei. Kill me, Finn. Täytyy mennä näissä Makaronin joukot. Natti. Oh shit. Joku mainitsi Ozone. Jumaan ei. Boom. 112 poliisi soitto. Oh. Mahtavaa, sulla on niin kova camouflage tähän ympäristöön, että... Nyt on hiljaista. Toistaiseksi. Vittu se. Elikkä kuten sanoin, tämä on siis tehtävä, mikä on aika tärkeä juonen kannalta. Erittäin tärkeä.